vaan se ruokaa. No paikki. Niin noin lähtee. Tämä on varmaa, ei ole mietitty. En tiedä yhtään, mitä tässä tehdään. Taas valalle. Minuutti mennyt. Kahdenmäki auki. Se on auki. Minuutti pitkä. Kaksi minuuttia on mennyt. Uudestaan on mennyt hyvä. Hippa pii. Top paikki. Nyt on nyt maata nyt. Tää on se varma. Tulee. Piste on pistänyt. Okay.
Minut vielä on. Jaatko. Vaan sen darseen se on. Älä päästä, älä päästä. Voi tsekkaa. Joo, kyllä, älä väsytä itse, jos se tulee. Ennen kaivaa. Älä anna alas mennä. Viihtyvi. Raa. Siit jopa. 10 sekkaa. Viihtyvi. Aika! Jatkoaika. Varoista näin oli jatkoaika. Stop!